Eli 3 pinnaa. Jaos. Vaikka on kaikennäköistä juhlallista tänään, niin pitää kans siinä samalla muistaa siitä, että ne on peli. Doha, kapteeni tänään. Tervetuloa tänne jälkeläisten seuraan. Kiitos teille kaikesta sitä ajasta, niin hallilla kuin vapaa-ajalla. Christian, Stefan ja Sami, nauttikaa tästä illasta. Harrastus. Sami Olavi-Nakki. Legenda, joka on pelannut koko aikuisuutensa Vikingeissä vuodesta 2008 lähtien. Antanut koko elämänsä ja jopa sijonsa tälle seurolle. Toiset sanovat tästä herrasta. Hajuton, mauton ja väärtön, mutta niinhän timantit ovat. Osaan kaikkien aikojen sanottisimmat rultaset ja titaanisin huokkuu. Joukkuepelaaja, järisyttävä, isolla kiinä, numero 13, Chris Lindström! Anna mulle se mieli. Koska mä halusin tulla, anna mun antaa se mitä sä halusit muuta. Mä tarvin tahtoa vaikeisiin hetkiin, mitä täytyy nähdä näin paineisiin etsiin. Annan säilyä tässä voimaa mun sisällä, se sama voima mun isällä. Erikoisen elämän ja erikoisen ihmisiä, yksi heistä aina maassa silti pitää. Luoda tunnikas ja varat. Kumppanit sekä vanhan rockkaverit sekä koko yleisöt kiittää näitä kolmea herraa. Sydämensä puolesta, kiitos!